Hyvää huomenta, muruseni. Joo, tässä herrellä parasta aikaa ja... Joo. Herrellä parasta aikaa ja... Näin ikään. Vähän yli tunnin päästä olisi päihdehoitajana aika. Päihdehoitajana aika. Näin ikään. Mitäkäs teille kuulupi? Joo, projekti Aalto on katsellut mielipyvirkeänä. Tässä äitin pihassa korjaili sinne aina sitä ja tietysti pitää jonnekin lähteä niitä trailerilla. Toki siirtolapuilla sitten ajellaan. Se on sellainen, kenellä on kortti. Yksi Subaru taikka Opel, niin varmaan Subaru mielelläni niin ostaisi, jos se vastaisi nyt puheen, se on kysely. Ja... Siinä on vähän hitsamista ja... Olikohan... Jarruletku. Mitä se ollakin. Mutta minä toivotan kaikille hyvää päivänjatkoa. Ja palataan asti. Moikka!